Tervehdys, mä oon Patrik Kulman, Metropolia ammattikorkeakoulu Oyn toimitilapäällikkö ja vastaan meidän 4 upeasta kampuksesta ja pidetään huoli siitä, että meidän noin 1000-päinen henkilökuntajoukko ja sitten noin 18 000 opiskelijaa pääsee turvallisesti ja esteettömästi liikkumaan meidän tiloissa ja tekemään päivittäisiä askareita täällä. Riesa valikoitu Metropolian kumppaniksi oikeastaan aika luonnollisinkin perustein. Eli me oltiin tehty jo pienempiä hankkeita ja sitten kyllä meitä kovasti kiinnosti, että me ollaan ensimmäisenä korkeakouluna todennäköisesti koko maailmassa tekemässä indeksiä. Ja Riesan kanssa yhteistyö oli sujunut niin hyvin, että me haluttiin lähteä tähän ensimmäisten joukossa. Tavallaan se, että meillä ei ollut hetkenkään epäilystä Riesan ammattitaitoa ja osaamista kohtaan, vaan oli hyvin vakuuttavaa kaikki toiminta, mitä tehtiin, ja asiat tehtiin hyvin ammattimaisesti jo heti alusta lähtien, joten valinta oli meille kyllä hyvin helppo. Ja jos mietitään, että minkä takia esteettömyysindeksi, niin ehkä semmoinen läpinäkyvyys. Eli me tiedetään, mikä meidän tilanne on nyt, me tiedetään, mitä meidän pitää tehdä tulevaisuudessa, jotta tilanne on parempi kaikille ja miten me se saadaan semmoiseksi. Toinen pointti on viestintä. Me pystytään oikeasti avoimesti kertoa näistä ja me pystytään sitä kautta helpottaa sitä meidän saavutettavuutta ja meidän läpinäkyvyyttä kaikille ryhmille. Ja kolmonen on ihan se, että jos tehdään normaali kartoitus, niin se paperipino jää valitettavasti pölyttymään jonnekin, niin tämä pitää meidät kerta kaikkiaan siinä tekemisessä kiinni ja tämä osin hyvällä pakottaa meidät tekemään niitä toimenpiteitä ja kehittää meidän toimintaa. Ja toiminnan kehitys on kuitenkin mun mielestä kaiken keskiössä. Indeksi on auttanut meitä ymmärtämään myös sen, että se saavutettavuus ei ole pelkästään se ulko-ovi tai se yksittäinen WC-tila, vaan tämä on tosi paljon laajempi asia, eli tähän kuuluu ihan kaikki osa-alueet, eli ihan se fyysinen tietysti niin kuin fyysinen saavutettavuus, mutta sitten on myös näkö ja kuulo, JNE-asiat ja sitten sekin, että se ei ole pelkästään niin kuin synnynnäisesti vammautuneet henkilöt tai vammautuneet ylipäätänsä henkilöt, vaan se on vanhukset ja kaikki tämmöiset, mihin ryhmiin me pystytään tällä tosi voimakkaasti vaikuttamaan. Esteettömyysindeksiä mä suosittelen oikeastaan ihan kaikille. Tämä ei nyt millään tavalla rajaudu siihen, että oletko korkeakoulu tai oletko kauppakeskus tai joku muu, vaan tämä toimii ihan kaikilla. Mä oon tehnyt omalla uralla, mä oon tehnyt töitä erilaisten kiinteistöjen kanssa yli 20 vuotta ja tämä toimisi ihan oikeasti, tämä toimisi kaikessa. Eli kaikissa on ne samat asiat ja samat kehitettävät jutut, mihin tarvitaan apua ja missä tarvitaan se asiantuntemus, niin suosittelen voimakkaasti ottamaan käyttöön.